Ilahduin, kun kuulin, että Lisa oli päättänyt ryhtyä pyrkimään Euroopan parlamenttiin. Halusin ehdottomasti olla tukemassa Lisaa tässä hankkeessa. Olin jo pitkän aikaa ollut sitä mieltä, että Lisan pitäisi ryhtyä tähän pyrkimykseen. Miksi joku saattaa kysyä? Siksi, että tunnen Lisan. Ja tiedän, että hän edustaa sellaisia arvoja, joita tarvitaan silloin, kun Suomea lähdetään edustamaan Euroopan parlamenttiin. Hän on ensinnäkin yrittäjä taustaltaan, tietää kuinka vaikeata ja kovaa tuo yrittäjäelämä on. Toisekseen hän on tunnettu ja hyvä esiintyjä. Hän pystyy luomaan yhteistyötä myös silloin, kun tärkeitä asioita yritetään ajaa. Ja ilman tuota yhteistyötä ja laajojen ryhmien koolle saamista asioita ei saada Euroopan parlamentissa meidän kannaltamme hyvin läpi. Tähän Lisää tarvitaan parlamentissa. Lykkyä lisää.